Pööpii-puu. Tämmöiset höpäjyysvideot on vähän liian tolkkua settiä minun repertuaariin, mutta ei kai tuo nyt haittaa, jos kerran 15 vuoden YouTube-ura aikana tämmöisenkin julkaisee. Eli nyt mä selitän teille vähän asioita, jotka on jäänyt ilman selitystä, kuten Jupduk-kanavan kohtalo ja sitten muita asioita, mitä on sen jälkeen tehnyt tai jättänyt tekemättä, koska muutakaan ei nyt saa aikaiseksi. Aloitetaan vaikka siitä, mikä kaikkia eniten kiinnostaa, eli miksi vanha kunnon Jupduk-kanava on poistettu. Minähän oikeastaan itse annoin bännit sille kanavalle omakätisesti, kun sille oli kertynyt liikaa tekijäoikeusrikkomuksia. Se oli siis ihan oma päätös, että siihen ei tarvittu kenenkään toisen ihmisen mielipidettä tai kukaan toinen ihminen ei vaikuttanut siihen millään tapaa. Kun aikanaan uuden vuoden päivänä 2008 tein kanavan YouTubeen nimimerkillä Jupduk, niin sen tarkoituksena ei ollut julkaista mitään remix-videoita, vaan se oli minun henkilökohtainen YouTube-tili, jonne mä julkaisin kasettikamaralla kuvattuja videoita. Ja ne videot ei silloin saanut yhtään katsojia ja se oli ihan hyvä niin. Kuitenkin samana vuonna aloin kiinnostumaan Ismo-remikseistä ja myöhemmin Sinä-tupapaskoista. Eikä siinä mennyt kauaa, kun tein videon nimeltä Ismon ja Sepon tuolihuolet, joka oli semmonen hybridi Ismo-remiksi ja puupin välimuoto tavallaan. Mulla ei ollut aikaisempaa kokemusta videoeditoinnista, enkä tiennyt edes näistä ulkomaailman puupeista yhtään mitään, vaan mä luulin, että Sinä-tupapaskaa joku suomalainen pienen piirin meemi. Ei varmaan kukaan toinen puuppaaja aloittanut niin pohjalta ja niin uusavuttomana kuin minä silloin aloitin. No siitä huolimatta tuolihuolet sai välittömästi paljon katsojia ja kommentteja, mikä oli aika hämmästyttävää. Sitten heti seuraavana päivänä Oskari latasi YouTubeen lähes identtisen videon nimeltä Ismon tuoli. Se harmitti aika lailla, kun joku toinen oli saanut justaan sama idean kuin minä ja vielä toteuttanut sen samaan aikaan kuin minä. Ja tämän jälkeen mä pyrin vähän kuin kompensoimaan tilannetta tekemällä paljon paskoja nopeasti ja eri aiheista. Ja loppu onkin sitten historia. Jupdukista tuli ihan täys Sinä-tupapaska-kanava ja tähän asti on tehnyt jotain 117 STP-aiheesta videoa. Jos ne editois yhdeksi pötköksi, niin se olisi jotain yli 5 tuntia pitkä Sinä-tupapaska. Ja tällä toiminnalla on ollut myös varjopuolensa. YouTube ihan peruspelisääntöihin kuuluu, että tekijänoikeuksilla suojattua materiaalia ei pitäisi upata ilman lupaa. Ja minähän en ole juuri muuta tehnytkään. Mä olen käyttänyt videoihin ihan jumalattoman, siis aivan tähtitieteellisen määrän video-, kuva- ja audiomateriaalia, johon mulla ei ole minkään valtakunnan oikeuksia. Ja tämä tekijäoikeusasia huolettaa sitä enemmän, mitä enemmän sitä rikkoo. Tietysti onhan YouTube täynnä suositumpiakin tubettajia, jotka eivät näistä säännöistä piittaa, ja saavat vielä mainostulojakin. Mutta ei se sitä asianlaittaa silti muuta miksikään, sitä että mä toimin väärin. 2018 vuonna oli myös paljon huolestuttavia uutisia siitä, että YouTube alkaa syynäämään tekijäoikeuksia oikein tosissaan. Ja sitten tulee kaiken maailman tekoälyalgoritmeja, jotka estävät uppaamasta remiksejä tubeen. Se tietäisi lopuaikoja Sinä-tupapaskoille. No, ainakaan vielä ei näin 6 vuoden jälkeenkään ole isompia muutoksia näkynyt. Ja etenkin muumeja käytetään nykyään videossa paljon vapaammin kuin silloin ennen. Ettei se oikeasti mennyt ihan niin kuin uhkailtiin. Mutta silloin sitä varautu tulevaan, ehkä huonompiin aikoihin. Mä oon vuosien aikana saanut joitakin tekijäoikeusilmoituksia ja videoita on saatettu poistaa, mutta bänneiltä olen vielä toistaiseksi säästynyt. Ajattelin Jupdukin syntitaka olevan kuitenkin sen verran paha, että bännit tulisivat jopa tavauksessa jossakin vaiheessa vielä vastaan. Ja kyllä mä itekin osaan poistaa haitalliseksi katsovani kanavan ilman eri käskyä. Vaikka mä teenkin videoni ihan puhtaasti vitsillä, niin joku toinen osapuoli ei sitä välttämättä hyväksy. Enkä mä halua joutua mihinkään rikosoikeudelliseen edesvastuuseen jostain kunnianloukkaus- tai tekijäoikeusloukkausasioista. Toinen vaivannuttava seikka Jupduk-kanavalla oli ne 11 300 tilaajaa. Minunkin videot oikeasti kiinnostaa ehkä jotain muutamaa 100 ihmistä, joten siinä luvussa oli jotain 11 000 ylimääräistä henkilöä, jotka olivat syystä tai toisesta painaneet keltaista nappia. Ja aika paljon ulkomaalaisia, niin kuin jotain saudi-arabialaisista lähtien, katsojia. Että mitähän nekin tyypit minun videosta mitään tajua, kun mä itekään meinaan aina tajuta kaikkea. Minusta on helpompaa vääntää uutta videoa pienemmän porukan nähtäväksi ja semmosille, jotka on minun kanavani ihan aiheestakin tilannut. Minä kehityin videontekijänä alkuajoista aika radikaalisti, niin siitä huolimatta suuri osa katsoi ja kommentoi niitä 2009 ja 2010 tehtyjä paskoja, jota mä en oikein haluaisi enää muistella, kun ne ei ole oikein kestänyt aikaa. Ylivoimaisesti eniten huomiota sai Kohti Otsonia paska. Siitä porukka tykkäsi kaikkein eniten.
Jos ihan rehellisiä ollaan, niin kohti Otsonia on meikäläisen 2010 tasolla keskinkertainen pläjäys. Ei siis todellakaan minun taidonnäyte, eikä varsinkaan mikään klassikko. Suurin syy, miksi mä itse sitä pökälästä ollenkaan tykkää, on se, että mä tein sen video vilkaisematta kertaakaan sitä Nallepuh-elokuvaa etukäteen. Siis mä vaan sieppasin sen materiaalin kasetilta ja avasin Vegasiin ja rupesin editoimaan ilman mitään suunnitelmaa. Ainoa asia, minkä mä muistin siitä elokuvasta, oli se, että siinä on talvi, mikä on aika harvinaista Nallepuhissa, jossa yleensä joko kesä tai syksy. Aika käsittämätöntä, kun miettii nykyään, että mä teen puuppeja sellaisista aiheista, josta mulla ei ollut mitään tietoa etukäteen. Koska se soossihan pitää olla, sen materiaalin pitää olla inspiroiva ja itselle jollain tapaa läheinen ja semmonen kiinnostava, että sitä saa jotakin irti. Mutta mulla oli siihen aikaan semmonen tyyli, että kaikesta piti yrittää tehdä väkisin puuppi, minkä vaan käsissä saa, ennen kuin toiset kerkee. Toinen hyvä esimerkki tästä tyylistä on samana keväänä julkaistu mun huonoin sinätupapaska ikinä. Oravan sekoilut. Se oli siis aivan legendaarisen huono paska, joka poisti sitten aika pian YouTubesta niin kuin tietokoneeltanikin. Siitä oravan seikkailut piirretystä mä en muistanut etukäteen mitään muuta kuin, että mä olin tykännyt katsoa sitä joskus 3-vuotiaana. Se oli mulle aivan vieras sekin tavallaan. Ja se ääninäyttelyhän oli sitä tasoa, että Inkeri Vallenius huutaa yksin kaikki vuorosanat ja panikkielisen duppauksen myökä tässä taustalla. Että se on vähän niin kuin Peukaloisten retkessä, mutta Peukaloisten retket oli sentään vähän parempi. Mutta se on menneen talven lumia. Jos joku nyt pahoittaa mielensä siitä, kun ei pääse näkemään oravan sekoiluja, niin voi lohduttaa sillä, että se on vain 4 minuuttia ihan luokattoman huonoa sanamiksausta ja umpisurkeita audioreplaseja. Ja vastaavanlaisia on YouTubessa ihan liikaa jo muutenkin, että ettei jää mistään paitsi. Päätös Jubruk-kanavan poistamisesta tuli kesällä 2018, kun en halunnut enää uppia tekijäoikeuksien alaista sisältöä ainakaan 2 eri kanavalle. Joten tein itselleni uuden käyttäjän Jubrukin tilalle, jonne en ainakaan vielä tehnyt mitään sisältöä. Ja sitten tämä Jupistyle-kanavan säästin, koska tänne voi laittaa ihan mitä vaan sekopäistä settiä, että millä ei oikeastaan mitään väliä. Mä oon tähän nykyiseen järjestelyyn ollut hyvin tyytyväinen, enkä ole kaivannut Jubruk-kanavaa enää jälkeenpäin. Ainoa että Jubrukin videot on nyt reuvaattuna sikinsokin ympäri YouTubea ties kenenkä toimesta, ja ennen ne sentään oli siististi yhdellä kanavalla kronologisessa järjestyksessä, mutta toisaalta minun ei tarvitse enää kantaa niistä huolta. Mulle tärkeimpiä on kuitenkin ne uudet videot, mitä mä teen, ja harvemmin tulee edes katsottua mitä ennen 2015 julkaistua omaa tekelettä. Mä meinasin tosiaan lopettaa myös sinätupapaskojen tekemisen, mutta niin ei ole käynyt, kuten olette varmaan huomannut. Autismioireet piti olla eräänlainen Jubrukin jäähyväispuuppi, mutta sen tekeminen tyssäs heti alkumetreillä, kun ei ollut tarpeeksi motivaatiota. Puoli vuotta myöhemmin innostuin tekemään sen valmiiksi ja latasin sitten tälle kanavalle. Ja sen jälkeen onkin tehnyt monta ihan hyvääkin puuppia. Niiden tekeminen on ollut aina hyvin hauskaa ja yhtä hauskaa se on nykyään kuin silloin 15 vuotta sitten. Eikä mulla ole mitään muuta motiivia tai syyttä niiden tekemiseen, kuin että se on hauskaa. Ja hauskaa harrastustahan on aika vaikea lopettaa. Ja lisäksi mulla on monien vuosien aikana kehittynyt jonkinlainen taito editoida videoita ja eikä sitäkään taitoa viitis heittää romukoppaan ihan turhan takia. Tekisin varmaan nyttenkin jonkun STP, mutta mulla on nyt pari probleemaa siihen asiaan liittyen. Ensinnäkin mä en ole pystynyt lataamaan yhtään videomateriaalia YouTubesta yli 5 vuoteen, vaikka on kokeillut monta kertaa. En tiedä johtuuko se mun tietokoneen rouskusta vai YouTubesta itsestään, mutta ei ole vaan onnistunut. Enkä sitä pulmaa yrittänyt enempää ratkaistakaan. VHS-kasettien sieppauskortti lakkas toimimasta jo yli 10 vuotta sitten, jotenka mä oon käyttänyt viimeisissä videoissani lähinnä vanhoja sourceja, jota muuta koneelta löytyy, kuten Alfrettia ja Pocahontassta ja kaikkea. Se paras esimerkki tästä on kyllä Neitsyön kompostisiitos, jossa mä puuppasin aakkosjärjestyksessä kokonaisen kansiollisen 2010 ja 2011 ladattuja YouTube-tiedostoja. Mutta kyllähän puuppaamisessa tarvitaan paljon uutta ja innovatiivistakin materiaalia, eikä niitä vanhoja sourcejakaan voi ihan loputtomasti kierrättää. Joten kyllähän se materiaalipula, niin kyllähän se rajoittaa tätä touhua aika lailla. Vielä enemmän ongelmia tuottaa mun tietokone. Mulla on yhä käytössä se sama rottona, jolla tämäkin video aikanaan editoitu. Ainoastaan näyttö on vähän uudempaa laatua. Toisaalta näppäimistö on 27 vuotta vanha, mutta toimii silti oikein hyvin. Päätin, että Demasque on viimeinen puuppi, jonka tällä rottosella editoin. Ja sen jälkeen täytyy ihan oikeasti päivittää kone vähän nykyaikaisemmaksi.
mutta en ole vielä saanut sitä asiaa hoidettua. Mulla on vähän sellainen elämäntyyli, että mä käytän vehkeitä ja elektroniikkaa niin kauan kuin ne kestää. Mulla on esimerkiksi vieläkin käytössä 16 vuotta vanha Nokia-puhelin, kun ei tarvitse älypuhelinta mihinkään. Tietokoneen käyttäjänäkin on aika torspo, enkä nykyään pelailekaan tietokoneella, enkä käytä nettiä ihan joka päivä. Että nämä ATK-asiat, niin ne on enemmän tai vähemmän retuperällä. Mä teen videoita tosi harvoin ja senkin kyllä huomaa mun videoiden laadussa. Mun videoiden alkupuoli on aina tosi kankeita paskaa ja vasta loppua kohden alkaa päästä niinku oikein kunnolla vauhtiin. Eli kun harrastaa editoimista korkeintaan 3 kertaa vuodessa, niin sitten ei pääse kehittymään sellaista rutiinia, mitä tässä tarvittaisiin, vaan pitää aina opetella ikään kuin uudestaan se puppien editointi. Joku on varmaan luullut, että mä kuukausitolkulla tuusaan niitä sinatupapaskoja, mutta oikeesti mä vaan tein niitä tosi harvoin. Ja silloinkin riehun ne mahdollisimman hätäisesti valmiiksi, ilman suurempaa harkintaa ja suunnittelua. Isommatkin videoproduktiot on tehnyt 3 viikon sisään, ja mulle on tärkeää, että niitä tehdessä on pikkusen kiire. Joskus on tullut hosuttua mitä sattuu ja poistettua videot sitten jälkikäteen YouTubesta, niin kuin esimerkiksi ne rasvis-tennisvideot aikanaan. Joten ei se häslääminenkään ihan järkevää ole, mutta se on vaan oleellinen osa mun tyyliä, semmonen tietynlainen resuaminen. Mulla muuten on elämässä asiat pysynyt aika lailla ennallaan, että hommia on riittänyt metallipajalla toistakymmentä vuotta. Nyt on ollut vähän hiljaisempaa aikaa, että mulla on ollut aikaa laiskotella ja pelata biljardia, mutta kumminkin hommia on vielä. Ja kaikenlaista muutakin touhua ja menoa on niin kuin ennenkin. Mä rupesin tässä kevät-talvella tekemään yhtä Paint-animaatiota, mutta se osoittautui liian sekopaiseksi ideaksi jopa minun mittapuulla. Joten en tiedä, teenkö sitä koskaan valmiiksi. Paint-animaatioiden tekeminen on kyllä hauskaa vaihtelua, mutta se on kyllä sairaan hidasta ja vaikeaa ja työlästä hommaa. Ja varmaan sen takia on aika ylpeä siitä, että on saanut muutama ihan valmiiksi asti tehtyä. Kun yleensä ne projektit tyssää jo ensimmäiseen kohtaukseen, kun joku tyyppi kävelee ja avaa oven esimerkiksi. Musiikkiprojektiakin voisi yrittää jatkaa, kun mulla on yksi 6 vuotta sitten aloitettu Nööli-albumi, joka on kyllä äänitetty, mutta siinä on liian paskat soundit niin kuin julkiseen jakeluun. Sitten on yksi Mikin pumppulevy, jonka kitararaidat on paria biisiä lukuun ottamatta äänitetty jo vuonna 2020. Mutta rummut on vieläkin äänittämättä, kun se vaatii ensinnäkin rumpujen säätämisen ja mikittämisen äänityskuntoon. Ja sitten pitäisi vielä osata vetää ne biisit narulle. Sitten on vielä yksi oma harmonikkalevy, jossa on 12 biisiä sävellettynä, mutta äänittäminen täytyy tehdä joskus tuonnepana kun kerkee. Mulla on niin perkeleesti nuottejakin kirjoitettuna ja vielä enemmän nuotteja on kirjoittamatta, joten puuhaa riittää vaikka lampaat tekisi. Se on vaan vaikeaa jatkaa jotain projektia, joka on ollut vuostolkulla jäissä, kun koko ajan tulee uusia ideoita ja videoita, joita yrittää toteuttaa. Mutta kyllä sinatupapaskat menee tärkeysjärjestyksessä musiikkiprojektia ja muiden edelle, koska epäilemättä ihmisiä kiinnostaa paljon enemmän remixit kuin minun mitkään muut taiteelliset tuotteet. Vaikka olisi sen mukavampi julkaista jotain sellaista, jossa ei olisi tekijäoikeuksilla suojattua matskua. Sinatupapaskassa ei tarvitse niinkään välittää laadusta niin paljon kuin jossain musiikissa ja muussa taiteessa, vaan se on vaan, että kuhan niitä tekee. Sinatupapaskoissa on ihan oma äänimaailmansa ja fysiikallakinsa, eikä sitä voi verrata mihinkään muuhun taiteenlajiin tai viihteen tuotokseen. Siksi niitä on mielekästä tehdä ja katsoa. Vaikka puhutaan sinatupapaskan kuolemasta, niin silti hyvin tehty puppi tuottaa edelleen ihmisille iloa ihan yhtä lailla kuin silloin 15 vuotta sitten. Eihän siinä mitään järkeä ole, mutta sitä suuremmalla syyllä niin se on hauskaa. Mun tietokone on nyt sen verran skuffed videoiden ja musiikin tuotantoa, että täytyy päivittää se ennen kuin alan tekemään mitään uutta. Mutta en tiedä sanoa mitä sen jälkeen tulee, se on vielä auki. Mutta varmaan jopa tapauksessa tulen tekemään tälle kanavalle jotain, koska YouTube on minulle se kaikkein tärkein nettisivusto. Jos minulta kiellettäisiin kaikki nettisivut ja ainoastaan yhtä saisin käyttää, niin valitsisin todennäköisesti YouTubeen. Katon täältä aika paljon videoita ja haluan itsekin kantaa korteni kekoon ja laittaa jatkossakin jotain kontentin paskaa, vaikka mikään pakko ei oiskaan. En kuitenkaan anna turhia lupauksia ja sitten myöhemmin selittele, kun mikään ei onnistukaan, niin kuin joku Nesretku tai vastaava tubettaja, että niitä videoita tulee jos tulee. Tää oli nyt tällä kertaa tämmönen yleinen selittelyvideo ja en tiedä teenkö jatkossa mitään tällaisia, mutta tulihan siinä jo asioita jauhettua ihan tarpeeksi. Joten ei tässä muuta kuin jatketaan tubettamista ja mä toivotan kaikille oikein hyvää lopputalvea ja maailmantuho aikoja. Ja vittu pillu. Morjens!